pitkästä aikaa Minecraftiin, eiku siis Fortnitea, oh my god, tää on maailman paras päivä. Minä suoraan matsiin, mä pystyn pelattelemaan mun 25 € tietokoneella, mikä iskausti kirpputorilta. Älä rakenna, kun mä haluan osaa. Tää on mulla yksi lempitansseista. Tää on mulla yksi lempitansseista ikinä tää. Onpas säälittävä rotta. Aha. Se on niin. Se meni ihan paniikkiin, kun sä tiesit, että Pete tuli kylään. Saa tappaa! Sä rikot sääntöjä! Ei saa tappaa toisiin! Tänään mä oon Iron Man ja voitan kaikki! Hoi hoi! Kuunnelkaa kaikki, jotka leijutte siellä ilmassa ja ootte menossa sinne! Te ette varppina voi voittaa mua, mä oon parempi kuin Ninja ja TFO yhdistettynä. Mutta te voitte olla yhtä hyviä, jos teillä on pioi-paita. Oho, tänne tulee aika paljon porukkaa. Karget shotgun ihan paras. Ihan vitsin paras. Juo se pullo, juo se pullo. Se kuoli kun mikä kiiru lönttikakka. Mun on pakko saada Iron Manin voima, mun on ihan pakko. Mulla on Iron Manin voima, mulla on Iron Manin voima. No mitä ihmettä se tappoi, mut se on ihan varmaan häkkäri. Nyt pitää taktikoida, niin kuin Lauri aina sanoo, ja sit se hävii. Lauri ei saa kyllä yhtään taktikoida. Kattokaa tää! Kattokaa tää! Mä oon Iron Man! Mä tiedän mistä löytää supervoimia. Lauri kertoo. Täältä Doms Domain. Shield. Gluk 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 gluk. Mulla on vaan pistooli. Pam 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 pam. Nyt tehdään tälleen. Nyt tehdään tälleen. Mä menen tunkemaan tän tohon laatikkoon. Kato. Wow! Mä heitän sen tohon nurkkaan. Kuole sinne nurkkaan vaan. Miksi tuolta tuli 2 nipeä? Miksi täältä tuli 2 sniperia? En mä tarvitse 2 mihkään. Tää äkkiä mennään kun joku muu ottaa supervoimat. Mun on pakko saada supervoimat. Mun on ihan pakko. Mutta ei se haittaa vaikka joku sais, kun mä voitan se ihan varppina. Kuin kukaan voi voittaa, kun mulla on Iron Man. Ja mulla on ihan paras battle pass. Se on se. Se on tuolla. Se on vielä elossa. Mitä ihmetystä. Nyt mä saan sun supervoimat. Nyt mä saan sun supervoimat. Supervoimat, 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 supervoimat. Et voita, mulla on supervoimat. Et varppina voita, et varppina voita. Mulla on battle passi ja supervoimat. Et ihan varppina voita, mulla on super battle pass ja supervoimat. Sekin rotkatu tänne.